Tervetuloa täynnä intoa keskusteluohjelman pariin. Tässä sarjassa haastattelemme alueemme yrittäjiä ja yrityspäättäjiä. Opimme, keitä he ovat, mikä heitä innostaa ja motivoi, sekä opimme uutta heidän kokemuksistaan. Tervetuloa mukaan! Hei vaan kaikille ja tervetuloa intoa täynnä keskusteluohjelman pariin. Mulla on täällä vieraana ja haastateltavana tänään Seinäjoen lentoasema Oy:n hallituksen puheenjohtaja Juhani Pakari. Oikein paljon tervetuloa, Juhani. Kiitos oikein paljon. Meillä on tarkoitus tutustua tänään Juhanin yrittäjätarinaan vähän tarkemmin ja päästä kuulemaan, minkälaista monialayrittäjän arki on. Meillä on myös tiedossa aika lennokkaita puheenaiheita tänään. Tullaan juttelemaan Juhanin kanssa näistä uudenlaisista visioista ja suunnitelmista, mitä on tänne Seinäjoen lentoasemalle syntymässä. Ja tässä on myöskin hiljattain uutisoitu uudenlaisesta superbisneksestä, jossa tavaraa kuljetellaan ympäri Eurooppaa tämmöisillä miehittämättömillä lentokoneilla. Mutta ennen kuin hypätään syvemmälle tähän aiheeseen, niin tutustutaanpa Juhaniin vähän tarkemmin ja mennään sinne sun yrittäjätarinan alkuun ihan ensimmäiseksi. Monihan Seinäjokinen varmaan tuntee Juhanin ja sä oot täällä vaikuttanut erilaisissa bisneksissä jo vuosia, mutta kerropa sä nyt meille itse, että kuka sä oot ja mitä teet päivisin ja ootko ihan alkujaan seinäjokisia? Joo, kyllä ihan aito Seinäjokinen, syntynyt täällä 65 vuonna ja viettänyt täällä koko ikäni, että puolta vuotta lukunottamatta asunut niin kuin Seinäjoen alueella koko ikäni ja ollut yrittäjänä heti nuoresta lähtien, että ensiksi tietysti käynyt koulut ja lukion ja sen jälkeen yrittäjäopiston ja yrittäjäopiston aikana sitten vähän yritystoiminnassa mukana. Ihan niin kuin nuoresta lähtien on ollut ilmailu mulla niin kuin sydämessä isossa asiassa, että sellaisena alle 10 vanhana on rakentanut ensimmäisiä lentäviä lentokoneita palsapuusta ja silkkipaperista ja sitten myöskin toi autourheilu on ollut siellä nuoresta lähtien. Tuli niin kuin kaksi harrastusta, toisesta tuli ammatti ja toinen jäi harrastukseksi. Mutta se kipinä oli sen verran suuri, että sitten aikanaan Seinäjoen kaupungille nuoriso-ohjaajana pyöritin lennokkikerhoa yhden toisen kaverin kanssa 5 vuotta ja myöskin sitten pienoissähkötokerhoa ja myös Seinäjoen seurakunnalla toista radioohjattavien autojen kerhoa, että siellä lennokkikerhossa opetettiin pikkupoikia rakentamaan myöskin lentäviä lentokoneita ja se oli itse asiassa aika mielenkiintoista aikaa. Siinä oppii paljon sekä ihmisistä että myös sitten tästä ilmailusta ihan perusasioita ja se tietysti johti sitten siihen, että aikanaan niin sitten kun ikää tuli riittävästi, niin tuli suoritettua itselle lupakirja, lentolupakirja ja samassa yhteydessä sitten oman isän kanssa, joka myös suoritti muuten lentolupakirjan silloin yhtä aikaa mun kanssa, niin hankittiin vähän joku lentokone ja sitten lähdettiin ilmailupuolella liiketoimintaan mukaan, että 87 vuonna joulukuun 27. päivä perustettiin lentoyhtiö, joka nykyään tunnetaan nimeltään Blue One. Kun perustettiin, se oli nimeltään Air Botnia, mutta sen nimi vaihtui sitten 90-luvun lopulla vaihtui Blue Oneiksi. Se oli nuorelle pojalle 22V. Kävin ostamassa yhden mekaanikon kanssa Amerikasta lentokoneen niin kuin kylmiltään, että se oli semmoinen 4 päivän reissu ja kävin tutustumassa siellä lähemmäksi 10 eri koneyksilöä ja sillä reissulla konekaupat tehtiin ja tuotiin Suomeen ja 88 keväällä sitten tämä lentoyhtiö aloitti toimintansa, josta sitten se lähti paisumaan vähän isommaksikin. Se oli sanotaanko näin niin kuin ilmailupuolella semmoinen generaali harjoitus tai oikeastaan yliopisto olisi ehkä parempin kuvaamaan sitä, mitä ilmailu on, että kuinka sitä ei kuulu tehdä. Kaikki varmaan monet virheet tuli tehtyä siellä. Mutta en ole paljon kirjoja lukenut, mutta muistan yhden sanon, että virheitä me kaikki tehdään, mutta niistä niin kauan kuin oppii, niin voi niin kuin kehittyä ja mennä eteenpäin. Että ei ole niin kuin
ei ole koskaan lannistunut päinvastoin, että on ehkä luonteeltaan semmoinen, että tykkää niinku haasteista ja sitten ne koetut virheet, ne kasvattaa ja vie eteenpäin. Ja sitten kun hankkii vielä ympäri ihmisiä, jotka on kovia haastamaan, niin sekin kehittää. Että. Mutta siellä oli hyvin voimakas niinku tämmöinen nuorelle pojalle niinku kova startti heti alkuun tässä ilmailusektorilla. Niin, eli kiinnostus ilmailuun on lähtenyt jo sieltä ihan lapsuudesta ja sehän on mahtavaa, kun se on vienyt sitten myös tuonne bisneksen puolelle, että on saanut siellä toimia myös ihan sitten erilaisissa yrityksissä myöskin. Joo, kyllä. Joo, ja sä oot ehtinyt olla monenlaisessa bisneksessä ja toiminnassa mukana ja viime vuosina oot ollut myös järjestötoiminnassa, että muun muassa autourheilun kattojärjestö AKK on hallituksen puheenjohtajana ja Suomen olympiakomitean hallituksessa ja sitten vähän kansainvälisemmässäkin toiminnassa siellä kansainvälisen autourheiluliitto FIAS toiminnassa myöskin. Että miten tämä järjestötoiminnassa mukana oleminen on vaikuttanut sitten tähän bisneksen tekemiseen, kuinka se eroaa siitä ja onko se miten helppoa ollut yhdistää bisneksen tekemiseen? No se täytyy niin kuin sanoa, että kyllähän tuossa mittakaavassa sitten, kun se oli meidän 8 vuotta AKK:n puheenjohtaja ja se yksistään ei olisi ollut ehkä niin valtaisa määrä, mutta sitten kun siihen lisätään noi FIA ja myöskin sitten toi olympiakomitea, niin mä laskin, että niitä oli niin kuin toissa vuonna oli 40 järjestökokousta, joista toista 10 oli monipäiväisiä, että siitä osaa aika nopeasti laskea, että sellaista ei pysty tekemään niin kuin normaali päivätyössä kulkeva. Ja kyllä ehkä tämä voisi todeta, että jo rupesi niin kuin harrastukset haittaa työtä tai toisinpäin kuinka vaan, mutta ollut vähän semmoinen luonne, että jos jotakin lupaa tehdä, niin sen toteuttaa. Ja siinä heti alkuvaiheessa, siihen meni 2 vuotta, sain muutettua niin kuin AKK:n sääntöjä siten, että se on maksimissaan 3 kautta, mitä voi olla sitten kulloisessakin tehtävässä, kun se aikaisemmin siinä ei ollut mitään määrärajaa, niin se vähän sitten helpotti sitä, että tiesi, että tässäkin tehtävässä tulee se pää vastaan, että mä olin sitten sen vielä sen ensimmäisen kauden jälkeen sen 3 kautta, kun säännöt saatiin muutettua, että yhteensä sen 8 vuotta ja äärimmäisen antoisa aikaa. Täytyy sanoa, että oppii niin kuin jälleen niin kuin ihan muista asioista todella paljon. No, haasteita voi hyvinkin olla siinä, että saa ajan riittämään kaikkeen. Ja sähän oot aika monenlaisessa yritystoiminnassa mukana ja useissa yrityksissä. Paljonko niitä itse asiassa onkaan? Ootko ikinä laskenut, jos sä oot ihan hallituksessa tai päivittäisessä tekemisessä mukana? No pikaisesti tuossa ihan äskettäin. Kun ymmärsin, että tällaistakin saatetaan kysyä, niin laski, että niin kuin sanotaan, että sellaisia aktiivisia on vähän 20 tällä hetkellä, missä on mukana. Ja että sen ymmärtää, että kun siihen lisäsi vielä, mitä tässä oli nuo järjestöhommat, niin olisi niin kuin yhtälön aika haasteellinen niin kuin oikeasti. Mutta siinä on tietysti sellaisiakin yrityksiä mukana, jotka ei ole niin aktiivisia tai tapahtumaa jo niin paljon, niin ne helpottaa ja sitten muutama aika aktiivinen, että kyllä siinä niin kuin ajankäytön haasteita tulee. Kuitenkin se, mitä on niin kuin tässä yrittäjäuran aikana oppinut, että sitten kun niitä tunteja tekee liikaa, mä sen lentoyhtiön aikana koin ihan konkreettisesti, että onneksi itsekin kun on lentäjä joutuu käymään säännöllisesti ilmailulääkärin tarkastuksessa joka vuosi, niin siellä niin kuin hoksattiin, että jaha, että nyt ei ole ihan kaikki asiat kunnossa ja sitten ihan täältä Seinäjoelta Jouppila Jussi aikanaan sisätautien erikoislääkäri, niin se aika syvä silmiin tuijotus ja kun hän niin kuin selvitti, että mistä tämä johtuu, se johtuu vaan siitä, että ei nukkunut. Että jos vetää 2,5 kuukautta alle 4 tunnin yöunilla, niin se ei riittänyt niin kuin mulle ja se johti siihen, että sitten niin kuin tuli semmoinen vähän isompi herätys, että asialle pitää tehdä jotakin ja nykyään niin kuin elämään kuuluu säännöllisesti liikunta hyvinkin isosti ja koittanut vähän niitä elämäntapoja muutenkin sitten parantaa, että se on niin kuin kova koulu pitänyt käydä myös sillä puolella ja myös se on sitten yksi tämän päivän aiheista, missä on niin kuin myöskin niin kuin liikemaailmassa mukana, mutta se lähtee ihan puhtaasti vain intoimosta ja rakkaudesta niin kuin liikuntaan, että
haluaa no niin. olla sielläkin auttamassa. Mm. Jo siinähän tuli hyviä vinkkejä jo sitten myös muille yrittäjille. Varmasti monet on kokenut saman ja sä voit omasta kokemuksesta kertoa, että kannattaa panostaa siihen omaan hyvinvointiinkin myös ja kiinnittää siihen huomiota. Ja meidän kuulijoitahan on hyvin pitkälle yrittäjät, joillekka me intona pyritään tarjoamaan sitten innostusta ja kannustusta siihen yrittämisen arkeen. Olisikin ihan mielenkiintoista nyt kuulla sulta, Juhani, myös, että mikä sai sut ihan alkujaan innostumaan yrittäjyydestä ja mikä motivoi bisneksessä? No, hyvä kysymys. Varmaan niin kuin lukioaikana itsellä oli just semmoinen niin kuin iso kysymysmerkin päällä, että mitä mä teen isona, mutta ne varmaan niin kuin ne tilanteet johti toiseen tilanteeseen ja kolmanteen tilanteeseen. Ja sitten kun ei ole missään muussa maailmassa ollutkaan käytännössä, että nuoriso-ohjaaja tehtävä, vaikka sekin oli ihan niin sanotusti siitä maksettiin palkkaa, joka oli tietysti hirveän ihanaa nuorelle, sai tehdä harrastustoimintaa ja siitä vielä maksettiin, että se oli niin kuin niitä harvoja hetkiä elämässä, kun on ollut, niin kuin voi sanoa, toisella töissä. Et siitä lähtien sitten käytännössä yrittäjänä. Ja se yrittäjyys on ehkä silleen, mikä sinun parasta, niin sä oot itsesi herra. Sä itse päätät ja vaikutat tekemisiin. Mutta niin sitten se toinen puoli on siellä se, että kun sä oot oikeasti yrittäjä, niin sä oot aidosti 24/7 yrittäjä. Että siinä ei niin kuin panna puhelinta kello 16 kiinni ja viikonloppuja ei olla tavoittamattomissa, että siitä on niinku karvaita kokemuksia. Joskus on oikeastaan niinku, sitten kun oli tämä jälkimmäinen lentoyhtiö Fingome Alliance, niin kerran erehdyin, niinku oli justiin vähän enemmän kuin paljon töitä, niin syksyllä lähdettiin ulkomaille syyslomaviikoksi, niin se viikko aiheutti sellaisen työpaineen, että joulun ja uuden vuoden välipäivinä sai vasta kiinni, että se oli niin kuin se työstressi, niin se meni niin kuin eksponentaaliseksi. Sitten mä päätin, että mä en pidä enää lomia ollenkaan, että se oli niin kuin vapaita hetkiä, mihinkä väliin joskus sattui, mutta mitään niitä lähtisi jollekin lomareissulle, niin ei oikein pystynyt säätämään, että se oli niin kuin mahdotonta. Ja silloin kun se on pahimmillaan, niin se on yrittäjän arki on sellaista. No niin, sä vastasitkin jo mun seuraavaan kysymykseen, mikä olisi ollut, että minkälaista tämä yrittäjän arki onkaan. Ja siinähän tuli jo aika hyvä sepustus siitä, että mitä kaikkea siihen kuuluukaan. Mutta hei, mennään nyt ihan tämän päivän kuulumisiin ja hypätään tänne Seinäjoen lentoaseman asioihin. Sähän oot Seinäjoen lentoasema Oy:n hallituksen puheenjohtajan roolissa nyt tänään keskustelemassa näistä tulevaisuuden huikeista visioista, mitä sinne on suunniteltu Seinäjoen lentoasematoiminnan aktivoimiseksi. Monikaan seinäjokinen ei tiedä välttämättä, mitä siellä lentoasemalla tällä hetkellä tapahtuu, että se saatetaan vielä hyvinkin muistaa, että vajaa 10 vuotta sitten Seinäjoelta pääsi lentämään Helsinkiin. Mutta mitä siellä tapahtuu tänä päivänä? Onko se ihan totaalisen hiljentynyt koko lentoasema vai mikä on se nykytilanne? Jos vähän lähdetään sieltä 10 vuoden, mehän operoitiin niin kauan kuin me omistettiin lentoyhtiö, niin Seinäjoelta meillä oli täältä jopa 5 vuoroa päivässä Helsinkiin ja aika hyvin oli matkustajia, että mä niin kuin olin itse aika yllättynyt sen jälkeen, kun Finnair ja Flybe-yhtiö nosti, että he päätti tämän liikenteen täältä lopettaa. Helppohan se ei missään nimessä ollut, että ei se voi niin kuin sanoa, että ehkä taloudellisesti se ei nyt niin kauhean kannattavaa ollut täältä lentää, mutta meidän laskelmien mukaan me pystyttiin niin kuin saamaan ne vähintään ne muuttuvat kulut pois, joka oli meille se avaintekijä siinä koko hommassa. Onko siellä tänä päivänä kuinka lentoja? Kyllä me laskettiin, että meillä oli esimerkiksi viime vuonna niin tällaisia liikelento-operaatioita oli Seinäjoen kentältä noin 600 kappaletta, että kyllä sieltä niin kuin lennetään koko ajan. Mutta kun ne ei ole tällaisia julkisia lentoja, mitkä olisi niin kuin julkisesti myynnissä, vaan ne on yksityisluonteisia tai liikelentoja, ambulanssilentoja, elinsiirtolentoja siis myöskin jonkun verran lennetty täältä, niin ne ei sillä lailla näy ihmisille, jotka eivät ole niin kuin sitten niitä palveluita käyttämässä. Mutta että kyllä kenttä niin kuin toimii aktiivisesti ja tämä, kun Flybe ja Finnair sitten päätti tämän liikenteen tänne lopettaa, niin täällähän niin kuin kunnat teki päätöksen, että lakkautetaan kenttä, joka johti siihen, että allekirjoittaneeseen tuli aika valtava määrä yhteydenottoja erilaisilta yrityksiltä, että niin tällaistähän ei voida täältä sallia, että pannaan kenttä kiinni. Ja
No sitten kerättiin nopeasti koolle semmoinen ihan muutaman yrityksen toimesta porukka, jonka sitten puitteissa me sitten neuvoteltiin Rengonharjusäätiön ja kuntien kanssa sopimus, jossa me sitten perustettiin Seinäjoen lentosema Oy ja se sitten yrityksenä otti sen kentän haltuun. Me vuokrattiin ne kenttäalueet ja toiminnat sieltä ja aloitettiin sitten pyörittämään sitä niin kuin yrityksen toimesta. Ja meidän niin kuin tavoitteena ihan ensisijaisesti oli nimenomaan, että me säilytetään se mahdollisuus, että tämä kenttä ei mene kiinni, koska tollainen infrastruktuuri, mikä tänne on rakennettu, niin se on ensinnäkin investointina aika iso. Ja tuutte näkemään, niin se tulee olemaan merkittävässä roolissa myös tulevaisuudessa. Ja kun vähäkään ymmärtää tulevaisuutta ja osaa nähdä ehkä, tai ainakin kuvitella oikeasti näkevänsä isompaa tulevaisuutta, niin lentokenttiä tullaan tarvitsemaan myös jatkossa ja paljon. Ja jos tuolla sen infrastruktuurin päästään kiinni, niin sen uudelleen avaaminen on niin kuin käytännössä tänä päivänä melkein voi sanoa mahdotonta, että se menee niin vaikeaksi, kaikki lupaprosessit ynnä muut. Sen vuoksi me sitten päätettiin se kenttä pelastaa ja tosiaan tavoitteena, että me pystytään se mahdollisimman pienillä kuluilla pitämään hengissä ja mahdollistamaan liikenne. Ja se, että me voitiin se mahdollistaa, niin me toteutettiin se sitten toisenlaisella konseptilla kuin yleensä lentokentät. Että me ei niin kuin julkaistukaan, että milloin me ollaan auki, vaan me ollaan niin sanotusti on demand lentokenttä, joka tarkoittaa, että me avataan lentoasema silloin, kun sinne joku haluaa tulla, jolloin me ei olla siellä niin kuin pitämässä sitä kenttää auki huvin vuoksi, vaan silloin, kun sinne on liikelentoja, niin se kenttä aina avataan. Se kuitenkin käytännössä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi jos lunta tulee paljon, niin kuin nyt kuluneena talvena on tullut, niin sitähän joudutaan jatkuvasti ylläpitämään sitä kenttää ja olosuhteita, koska lento saattaa tulla, varsinkin tämmöinen elinsiirtolento voi tulla ihan muutaman tunnin varoajalla. Niin se tarkoittaa sitä, että kyllähän siellä henkilökunta ylläpitää sen olosuhteen sellaisena, että se pystytään hyvin nopeasti ottamaan vastaan saapuva lento ja myös lähtevä lento mahdollistamaan sieltä. Ja tässä me ollaan onnistuttu ihan erinomaisesti. Me ollaan ihan ylivoimaisesti operatiivisesti edullisin lentokenttä Suomessa oltu tämän koko meren toiminnan ajan. Ja sillä ollaan nimenomaan mahdollistettu se, että myös tulevaisuudessa ollaan toimiva lentoasema, joka pystyy laajentumaan sitten tarvittaessa isompaankin mittakaavaan. No niin, siinähän tuli tosi hyvin tätä Seinäjoen lentoaseman elinkaarta nyt tässä 2000-luvun aikana tähän asti, että siellähän on monenlaisia vaiheita ollut ja yksi merkittävä on ollut sitten tämä Seinäjoen lentoasema Oy:n perustaminen. Oliko se vuonna 2015? Joo, näin se taisi olla. Nyt en muista kyllä tässä kohtaa päivämäärää, että se tuli siinä niin kuin väärin sanoa pakkopullana, mutta käytännössä näin, että tietysti on siitä iloinen, että siihen löytyi yrityksiä, jotka halusivat sitoutua ja on laittanut sinne rahaa ymmärtäen sen, että sitä rahaa ei varmasti koskaan saa sieltä takaisin. Että tämä ainut syy sinne, miksi on lähtenyt, on se, että me mahdollistetaan tämän infrastruktuurin säilyminen täällä. Paljonko siinä on yrityksiä mukana taustalla? 7 yritystä ja sitten Etelä-Pohjanmaan ilmailukerho on se 8. Pitää muistaa, että Seinäjoen lentoaseman on aikanaan Etelä-Pohjanmaan ilmailukerho laittanut matkaan ja he ovat aktiivinen kerho, joilla on aika paljon sitten kesäisin varsinkin niin kuin lentotoimintaa, harrastelentotoimintaa. Toki myös sitten näitä palolentoja suoritetaan, eli tuota ilmasta, kun noi metsäpalot näkee ennemmin kuin millään muulla käytännössä, niin, ja ne näkyy todella kauas, niin se on niitä palolentoja tehdään sieltä aika paljon myöskin kerhon toimesta. Niin just, eli siellä on myös harrasteilmailijoiden aktiivisessa käytössä lentoasema. Ja myös jonkinnäköistä testitoimintaa siellä on jossakin vaiheessa ollut, rengastestauksia ja sen tyyppistä. Semmoiselle varmaan olisi tarvetta tulevaisuudessa tai mahdollisuuksia myös enemmänkin. Kyllä ihan viime viikolla viimeksi siellä on ollut testiajoja, mutta ne on yleensä sellaisia, mistä me ei voida sitten oikeastaan niin kuin mitään julkisuuteen kertoa. Että siellä voi olla sellaista kalustoa testattavana, jota ei haluta julkisuuteen tai niin edelleen, sellaisia toimijoita, jotka tosiaan käy testaamassa, mutta niitä on ihan säännöllisesti meillä tuolla. Ja erilaisissa tapahtumissa kenttää on myöskin käytetty. Yhtenä vuonna se oli myöskin maatalousnäyttelyjen parkkialueena ja koko kiitotie, eli kenttä suljettiin ilmailulta sen viikonlopun ajaksi, kun se autojen määrä, mikä tuli Seinäjoella, oli niin suuri, että vastaavaa hyvää parkkialuetta ei niin kuin ollut käytettävissä, niin sitten me
suostuttiin se määräajaksi sulkemaan ja tehtiin diili siitä ja se oli iso parkkikenttä. Eli aika lailla monenlaista toimintaa siellä Kiitotielläkin sitten voisi toteuttaa. Ja tässähän kuulijoillekin vinkkinä, että meihin intoon saa olla yhteyksissä ja ehdotella, jos tulee hyviä ideoita, että mitä kaikkea voiskaan siellä lentoasemaympäristössä testailla ja toteuttaa. No joo, meillä on ollut sitten myöskin tähän Seinäjoen lentoasematoiminnan kehittämiseen aiemmin monenlaisia kehittämishankkeita ja toimenpiteitä ja näiden aikaisempien hankkeiden loppupäätelmissä on todettu, että tämä Seinäjoki-Helsinki-reitti ei ole kannattava ja sinne pitäisi uudenlaista toimintaa sitten miettiä, mikä olisi tämmöistä innovatiivista ja ihan uudella lailla mietittyä. No nythän semmoista olisi syntymässä, että mehän ollaan intonakin oltu nyt tässä pari vuotta mukana aika tiiviissä yhteistyössä Seinäjoen lentoaseman kanssa miettimässä, että mitä kaikkea uudenlaista toimintaa sinne voitaisiin sitten lentoasemalle synnyttää. Ja nyt onkin tullut sitten tämmöisiä aika innovatiivisia ja tulevaisuuteen tähtääviä visioita ja jopa ihan konkreettisia asioitakin tässä viime aikoina on syntynyt. Seinäjoellahan me uskalletaan tunnetusti ajatella isosti ja me ollaan lähdetty täällä nyt miettimään, että Seinäjoellehan voisi syntyä ihan tämmöinen verkkokaupan logistinen keskittymä. Ja Seinäjoen sijaintihan on hyvinkin keskeinen Suomessa, että jos nyt mietitään tätä Helsinki-Oulu-kasvukäytävää, niin Seinäjoki on aika lailla hyvin siinä puolivälissä. Ja meillähän on myöskin täällä alueella paljon yrityksiä, joiden tuotteilla voisi olla hyvinkin kysyntää Euroopassa. Ja ollaan sitten lähdetty miettimään, että tähän voisi ihan oikeasti olla mahdollista, että Seinäjoelle syntyisi tämmöinen verkkokaupan logistinen keskittymä. Ja siihen liittyy myös sitten tämä hiljattain uutisoitu kansainvälisen rahtidrooniyritys Dronamixin sijoittuminen Seinäjoelle. Kertoisitko Juhani vähän tästä tarkemmin, että mistä tässä oikein on kyse? Joo, tämä on oikeastaan niin kuin sopii hyvin tähän meidän ajattelumaailmaan ja täytyy sanoa, että siinä vaiheessa kun he olivat ensiksi teihin yhteydessä tästä aiheesta ja sitten tietenkin välittömästi ruvettiin vähän tutkimaan, että minkälainen yritys tämä on ja sitten kun sinne pääsi riittävästi syvälle näihin tietoihin, niin tajus, että tämä on nyt ihan niin kuin vakava hanke, jota on niin kuin ihan tosissaan tehty ja siellä on merkittäviä investoreita taustalla ja sinänsä niin kuin teknologia, jolla tällainen voidaan toteuttaa, on tänä päivänä kuitenkin jo tuolla militaaripuolella käytössä. Se ymmärretään, että nyt on kyseessä siviilipuolen ensimmäinen hanke, merkittävä hanke, jossa ollaan rakentamassa tosiaan lentäviä lentokoneita, jotka ovat miehittämättömiä, eli siellä ei ole edes tilaa siellä koneessa ohjaajille, vaan se on täysin autonominen kone. Toki lentokoneet ovat pääsääntöisesti autonomisia tuolla, kun koneet lentää taivaalla, niin autopilottihan sitä ohjaa siellä miehistö sen reittilentovaiheen aikana ainoastaan syöttää sinne sitten koneen ohjausjärjestelmiin tietoa, mikä lennonjohdolta tulee. Ja nykyaikaisissa koneissa tulee myöskin osittain nykyään jo sähköisesti sekin ohjauskäskyt. Ne vaan syötetään ja sitten kone taas ajaa. Ja isommat reittikoneet myös jopa laskeutuu automaattisesti. Tämä Dronamix, joka on vähän nimenä tosiaan harhaanjohtava, kyseessä on todellakin niin kuin lentokone, niin tässä nyt sitten ollaan viemässä se teknologia vaan pykälää pidemmälle, eli se varsinainen koko lentovaihe tapahtuu niin kuin autonomisesti. Toki heillä on niin kuin kyky sitä konetta käskyttää ja sitten näillä määrä- ja lähtöasemilla, mistä tämmöinen kone operoi, niin siellä on sitten niin kuin maassa henkilökunta, joka pystyy ottamaan sen koneen ohjauksen haltuun, että esimerkiksi ruuhkatilanteessa niin he pystyvät sitä sitten ihan manuaalisesti ohjaamaan sen, mutta tarvittaessa se kone suorittaa ihan automaattisen lähestymisen ja laskeutumisen kentälle, että lähtökohtaisesti erittäin teknisesti niin kuin pitkälle viety, mutta nykytekniikalla täysin turvallisesti toteutettavissa. Eli se, mitä ne tulee Seinäjoelle tekemään, niin Dronamix perustaa tukiaseman sinne lentoasemalle. Kyllä, ja alkuvaiheessa ainakin 5 henkilöä tulee sinne töihin ja ensivaiheessa pitäisi tulla 10 kappaletta näitä koneita. Yksi kone pystyy kuljettamaan kerralla 350 kiloa rahtia jopa 2500 kilometrin päähän.
kyseessä. Tämähän kuulostaa ihan huikealta ja uskomattomalta myöskin, että varmasti kuulijatkin vähän jää miettimään, että voiko tämä olla edes mahdollista. Seinäjön sijaintihan on ja tilanne on niin kuin heidän kannalta äärimmäisen hyvä, eli me ollaan kenttä, jossa ei ole mitään valtavaa määrää operaatioita, jolloin he olisivat niin kuin siellä isoissa ruuhkissa, koska tällainen uusi aihe, kun tuodaan, ensinnäkin A, he pystyvät, niin kuin jos tullaan ulkomailta, niin pystytään tulemaan tuossa esimerkiksi merialueiden päällä merkittävä osa siitä rakentamaan tänne lähestymisreitit, sellaiset, jotka on niin kuin hyvin hallittavissa sekä asutusten suhteen ja niin edelleen, jolla voidaan niin kuin sitä turvallisuusnäkökulmaa vielä niin kuin korostaa. Ja sitten kun katsotaan sijaintia seinä, kun piirretään harpilla tästä vähän isompi ympyrä, niin mehän ollaan niin kuin tässä Pohjoismaissa niin kuin erinomaisella sijainnilla sekä Suomen sisäisesti, mutta katsottuna sitten myöskin Ruotsi ja Norja. Ja kun jos tällaista verkostoa rakennetaan, rahtiverkostoa, niin näillä on niin kuin aika iso merkitys niiden sijainnilla. Sitten varsinkin kun Seinäjoki sijaitsee hyvässä risteyksessä, täältä on loistavat tieyhteydet, rautatieyhteydet ja sitten tietenkin vielä myöskin pystytään ilmailemalla jatkamaan, niin tästä on todella rakennettavissa logistinen keskittymä. Niin, se on aivan mahtavaa ja todella upeaa kehitystä, mitä tämän myötä voi Seinäjoelle tulla. Että tämä Dronamixhan saattaa nyt sitten mukanaan tuoda kaikenlaisia muita yrityksiä myös, jotka tulee tässä samassa imussa tänne. Tästähän voisi nyt sitten ihan syntyä myös tällainen, jos ajatellaan tätä logistiikkaketjua pidemmälle ja tätä first mile, last mile -ajattelua myöskin, että jospa sitten vaikka näillä oikeilla pikkudrooneilla voitaisiin kuskailla ihmisten kotiovelle tavaraa myöskin, niin olisihan se aika hienoa, jos Seinäjoki voisi tässäkin olla edeltäkävijä myös. Vai mitä itse olet mieltä näistä pikkudrooneista? Onko se mahdollista sitten pienempiä paketteja kuskailla niillä ihan vaikka ihmisille kotiovelle? Se on täysin mahdollista. Nyt jo tällaista rahtikuljetusta maailmalla tehdäänkin jossain mittakaavassa. Se on ehkä vielä niin kuin pienimuotoista, mutta se on yleensä nämä on juuri sellaisia asioita, että sitten kun se teknologia on niin kuin todennettu ja toimivaksi havaittu, järjestelmät saatu toimiviksi, niin sen jälkeen se sitten niin sanotusti räjähtää. Ja näin mä näen myöskin tässä kohtaa. Että tässähän on niin kuin monia haasteita heille, jotka on niin kuin isoja haasteita, on tietysti ilmailulainsäädännöt ja viranomaislupien saamiset toiminnalle, mutta mä uskon, että heillä on siihen erinomaiset edellytykset jo kauan tehty ja hyvin ammattimaiselta toiminnalta heidän puolelta koko toiminta näyttää, mutta aina kun tekee uutta, niin kuin ilmailusta puhutaan, niin haasteet on isoja, mutta myös itse on ollut tekemässä uutta ilmailussa ja näitä erilaisia uudenlaisia toimintamalliratkaisuja, jotka on kuitenkin saatu hyväksytettyä ja toimivaksi ja on ollut niin kuin osaltaan sitten johtamassa sen yrityksen menestykseen, niin myöskin tässä mä koen, että silloin kun tehdään aidosti jotenkin uutta, niin silloin on mahdollista tehdä todella isoa ja tässä mä koen ihan niin kuin äsken esititkin, että varmasti tulee imussa. Toivotaan, että pystyvät aloittamaan jo niin kuin tästä vuoden päästä lentämisen, josko vaikka tästä nykyisestä epidemiasta päästään eroon, niin se varmaan vielä helpottaa, että haasteita sekin tässä on tuonut. No joo, Dronamixillahan on aika isot suunnitelmat itselläänkin vallottaa maailmaa, mutta he nyt lähtee ensin liikkeelle täältä Euroopasta ja tavoitteena on kaikkiin Euroopan maihin perustaa tukikohta. Seinäjokihan on nyt siellä ensimmäisten joukossa, eli he on nyt julkistanut 5 ensimmäistä tukikohtaa ja te olette allekirjoittanut sopimuksen Dronamixin kanssa tuossa helmikuun alkupuolella, että onneksi olkoon paljon tämmöisestä upeasta sopimuksesta. Kiitos, kiitos. No joo, ja tietysti jäädään tässä nyt sitten odottamaan, että mitä kaikkea mielenkiintoista tämän Dronamixin myötä Seinäjoelle tuleekaan. Mutta palataan nyt tässä lopuksi vielä sitten näihin sun omiin henkilökohtaisiin yrittäjäkokemuksiin. Että kun tässä ollaan nyt paljon päästy kuulemaan näistä sun yrittäjävuosien mielenkiintoisista vaiheista ja yrittämisen iloista, niin mitä sanoisit, että onko yrittäminen ollut sitä, mitä kuvittelit sen olevan silloin, kun olet lähtenyt tähän mukaan? No ehkä mun luonteella sitä ei hirveästi silloin mietitty etukäteen, että mihinkä mä pääni työnnän, että kyllä se oli niin kuin, no yrittäjäopisto oli jo semmoinen niin kuin selkeä ehkä linjavalinta, että
haluaa ymmärtää enemmän ja se oikeastaan niin kuin näki, että ylioppilaksi kirjoitin, mutta täytyy sanoa, että ehkä se menestys siellä lukiossa ei ollut mitään päätä huimaavaa, mutta sitten yrittäjäopistossa, kun aiheet oli mielenkiintoisia, niin pärjäsin taas vastaavasti niin kuin todella hyvin, että se, niin kuin se oma motivaatio on siellä taustalla, että jos haluaa itse saada jotakin aikaa ja tehdä ja haastaa itseään, niin yrittäjyyshän on todella mainio tapa siinä, koska sä niin kuin oman kädenjäljessä näet ja se, että sitten kun sä oot yrittäjä, niin ehkä siellä ei sitä kiitosta saa oikeastaan mistään muualta kuin siitä omasta, mitä näkee, mitä on saanut aikaan. Et se on siellä niin kuin toinen puoli, mutta jos on luonne sellainen, että sitä kiitosta ei odota eikä halua, eikä osaa edes välttämättä käsitellä, niin se sopii myöskin aika hyvin tähän tilanteeseen. Että kyllä se niin kuin, ne mielihyvät siitä, ne hetket, ne harvat hetket, kun oikein tuntuu hyvältä, niin on ehkä ne parhaat hetket, mutta että se... Kyllä se varmaan niin kuin luonnekysymys on, että sitten jos ei halua niin kuin tehdä pitkää päivää tai olla niin kuin 110% sitoutunut, niin silloin ehkä se yrittäjyys ei ole oikea valinta. Mutta sitten jos on niin kuin varma itsestään, että tätä mä haluan tehdä ja se on enemmän kuin avioliitto sitten, kun laittaa yrityksen pystyyn. Että sehän on kaikilla kyllä tiedossa, että yrittäjän turva Suomessa ei ole välttämättä kauhean korkealla tasolla, mutta toisaalta sitten en ole koskaan osannut sitä hirveästi pelätäkään, että jos pelkää, niin sitten ei myöskään ole hyvä juttu. Niin, onko sulla silloin ollut ihan semmoinen selkeä visio siitä, että minkälaisessa bisneksessä tuut olemaan mukana, että oliko joku tarkka suunnitelma vai onko asiat mennyt jonkun tietyn käsikirjoituksen mukaan vai onko tullut vastaan sitten ihan yllättäviä tilanteita ja semmoista, mitä et olisi koskaan voinut kuvitellakaan, että tässä tulee tapahtumaan vuosien varrella? Tämä on hyvä kysymys. Ei, oikeastaan silloin ihan alkuvaiheessa nuorena niin enemmänkin tulta päin tekemällä asioita. Sitten kun toista varsinaisesti lentoyhtiötä rakennettiin siellä 90-luvun loppupuolella, niin täytyy sanoa, että se niin kuin silloin 98 vuonna itse asiassa, muistan sen päivän edelleenkin, oltiin Fincomin niin kuin yhden hallituksen jäsenen osakkaan ja kanssa istuttiin meillä kotona täällä Seinäjöllä, hän oli helsinkiläinen, mutta istuttiin täällä ja visioitiin, piirrettiin niin kuin visio siitä, minkä näköinen me halutaan, että Fincomi on niin kuin 2008 vuonna, 10 vuoden päähän. Meillä oli niin kuin, se oli hyvin pitkä keskustelu ja oltiin samaa mieltä sitten, minkä näköinen se yritys pitää olla. Kun katsotaan yritystä 2008, niin me oltiin täsmälleen juuri sellainen, kun me silloin visioitiin se 10 vuotta aikaisemmin, mutta se polku sinne. Se oli aika erilainen kuin me se kuviteltiin olevan, mutta se polku oli lopputuloksesti parempi, eli se tie, miten me ajateltiin se rakentaa sinne, niin se ei niin kuin toteutunut niin päin, mutta kun oli yhtä lentoyhtiötä ollut niin kuin mukana rakentamassa silloin alusta lähtien ja niitä virheistä oli oppinut, niin oli niin kuin selkeä käsitys siitä, mitä asioita pitää toteuttaa ja mitä ei saa tapahtua, niin osasi sitten jo rakentaa tässä toisessa kuviossa, varsinkin sitten kun meillä oli vielä aika hyvä tuonne sparraava hallitus yrityksessä, että ja myöskin sitten kun se yrityshän tietysti me aloitettiin se, niin me oltiin tosi pieni, että itse tein kaikki toimistotyötkin, työvuorosuunnittelut, palkanmaksut, ihan kaikki ja lopulta konserni oli 550 työntekijää, niin se kasvuvaiheet ja kaikki kipuvaiheet, mitä siihen prosessiin niin kuin mahtuu, niin piti palkata niin kuin ympärille sellaisia ihmisiä, jotka paikkaa omia heikkouksia. Nämä oli niitä niin kuin hyviä asioita, mitä oppi sen yrittäjyyden aikana, että itse ei tiedä kaikesta kaikkea, mutta sä saat hyviä ihmisiä ympärille, jotka ei tule kertomaan sulle, mitä mieltä minä olen, kun mä tiedän nyt itse kyllä, mitä mieltä mä olen asioista, vaan mä haluan ihmisiä, jotka kertoo heidän omia mielipiteitä. Olkoonkin, että sitten mä saatan sanoa sen viimeisen sana, joka voi olla täysin erilainen kuin mitä hän haluaisi, mutta että se, että sua haastetaan ja sä pystyt ottaa sen haastamisen vastaan, niin se on niin kuin hyvin kehittävää ja se, mikä siinä on tärkeää, niin ei saa olla koskaan henkilökohtaisuuksia. Ja sitten kun sen tekee hyvin ja uhraa paljon aikaa sille henkilöstölle, niin myös se kahdenkeskinen luottamus sekä vaikka niin kuin meilläkin kasvoi isoksi yritys, niin kummassakaan lentoyhtiössä ei ole päivääkään ollut henkilöstö koskaan lakossa, vaikka on ollut valtakunnallinen lakko, niin se tavallaan kertoo siitä,
se voi näin kuulostaa ihan niin kuin satutarinalta, että näin ei voinut olla, mutta voin sanoa, että se oli aika kovaa työtä ja meillä oli tosi kovia vääntöjä niin kuin henkilöstön kanssa, kun tehtiin työehtosopimuksia, uusittiin ja niin edelleen. Mutta sitten kun oltiin sovittu, niistä pidettiin kiinni puoli ja toisiin ja mentiin niin kuin yhdessä, että se semmoinen yhdessä tekeminen, niin se on ollut niin kuin iso asia. Ja tällaista niin kuin kokemusta, minkä on saanut, niin ei sitä kyllä haluaisi vaihtaa mihinkään, vaikka se monessa hetkessä silloin tuntui aika taakalta, että ei ollut välttämättä kauhean helppoa. No niin, todella mielenkiintoinen polku varmasti ollut tuo, että ja tietenkin se, että on visio ollut kirkkaana mielessä, että mihinkä sitä pyrkii ja tähtää, niin vaikka se strategia sitten siinä matkan varrella vähän muuttuisikin, niin sehän on hieno kuulla, että kuitenkin tavoitteeseen pääsitte juurikin sillä lailla kuin mitä olitte alkujaan ajatellut. Joo, se mikä siinä jäi mainitsematta, niin on tärkeää, että on niin kuin plan A, plan B, parhaimmillaan vielä C. Että niin kuin, jos on vain yksi mahdollisuus päästä tavoitteeseen, niin se on melko varmaan tuhon tie, mutta sitten kun osaa ymmärtää, että olisiko joku toinen tie, vaikka se etukäteen voi tuntua mahdottomalta tieltä, niin se voi ollakin mahdollinen tie. Ja tässä meillä ainakin kävi niin, että se, mitä me pidettiin selkeästi helpompana ja parempana tienä, niin se osoittautui mahdottomaksi ja sitten me mentiinkin sitä mahdotonta plan B:tä pitkin, joka oli paljon parempi sitten. No niin, näinhän siinä monesti voi käydä. Olet kyllä todella monenlaisessa ollut mukana ja mitäs jos sä nyt tästä ajattelet elämää eteenpäin, niin mitäs sitten seuraavaksi, missä sä näet itsesi vaikka 5 vuoden päästä? Ehkä tällä ikää nyt niin ei sitä tulevaisuutta niin lujaa suunnittele, että on niin kuin innostuneena mukana monessa ja haluaa niin kuin olla auttamassa monia hankkeita. Et sellainen, niin kuin, että tässä henkilökohtaisesti saavuttaa jotakin merkittävää, niin ei ehkä ole siellä listalla niin kuin kärkipäässä, vaan haluaa olla niin kuin yhdessä tekemässä asioita, joka kokee hyviksi asioiksi ja saa siitä sitten itselle niin kuin mielihyvää siitä, että me onnistutaan. Että vaikka sitten jos on sijoittajana mukana jossakin, jos se saadaan menemään, niin se on tietysti hieno juttu. Ja sitten myöskin, no hyvä esimerkki on tämä liikuntapaikkarakentaminen Seinäjoella tehdään mahdolliseksi monelle yrittäjälle ja ihan työntekijälle tulla harjoittamaan liikuntaa. Pidän sitä merkittävänä osana niin kuin kaikkien ihmisten elämää, että kun näin varsinkin ikää tulee lisää, niin se kannattaa kyllä ottaa mukaan, että ei pelkästään niin kuin kardiologinen, vaan ihan myöskin lihaskuntopuoli, että koen sen itse ihan konkreettista kautta, että se on tärkeää. Mahtavaa kuulla, että tässä vaiheessa elämää niin oot valmis sitten jakamaan niin vähän siitä omasta kokemuksesta ja jopa varmaan kannustamaan sitten näitä uusia yrittäjiä, jotka samalle tielle tässä suunnittelee lähtevänsä tai on jo lähteneet. Ja sulta ei selvästikään ole puuttunut rohkeutta, että oot monenlaisiin asioihin uskaltanut tässä matkan varrella lähteä mukaan ja oot tarttunut tuumasta toimeen ja saanut paljon aikaiseksi yrittäjävuosien aikana. Ja tämmöisiä vastaavia visionäärejä tarvitaan tänne Seinäjoen alueelle tietysti lisää boostaamaan tätä meidän olemassa olevaa bisnestä jo täällä. Ja olisikin mahtava kuulla, oot jo paljon jakanut kaiken näköisiä hyviä vinkkejä ja siitä omasta kokemuksesta ammentanut meidän alueen yrityksille, mutta että miten sä kannustaisit oman kokemuksen pohjalta muita yrityksiä tai henkilöitä, jotka harkitsee tälle polulle lähtemistä, niin kannattaako tälle tielle lähteä? Se on oikeastaan vähän viittaan siihen aikaisempaankin, että se on niin kuin luonnekysymys, että jos on niin kuin oikeasti valmis laittaa itsensä 100% likoon, niin silloin varmasti kannattaa. Mutta se todella tarkoittaa sitten sitä, että siinä on niin kuin sitten kaikki pelissä all in niin sanotusti. Et sitten kun on, että jos on niin kuin kova usko siihen, mitä on tekemässä, niin se on niin kuin lähtökohta, edellytys. Jos ei sitäkään ole, niin sitten ei ole mahdollista saavuttaa mitään. Mutta sitten jos on niin kuin, se pohjaton uskokaan ei riitä. Sit pitää olla tietysti vielä sitten niin kuin kykyä ja nähdä ne mahdollisuudet. Ja mä pidän tärkeänä, että siinä olisi niin kuin hyvä tukiverkosto sitten, tai sitten voi käyttää termiä sparrausverkosto, että sen on niin monta kertaa nähnyt, että itsellä on vahva usko, että se on näin joku asia, sitten kun sitä haastetaan riittävästi, niin se voi olla, että ei se käänny se asia kuin osan matkaa, mutta se voi olla ihan ratkaisevan tärkeä, että ei osaa ottaa kaikki asioita huomioon. Että vähän riippuu tietysti, minkälaiseen toimialaan menee, että
missä sitä tarvitsee, missä ei. Meillä on paljon Suomessa yrityksiä, startuppeja, meillä on teknologiaosaaminen Suomessa huikeeta. Yksi heikoimpia lenkkejä näissä on meidän markkinoinnin hallitseminen. Meillä ei niin kuin markkinointitaitoa Suomessa. Meillä on todella paljon yrityksiä, jotka tekee ihan huikeita tuotteita, mutta me ei saada niitä maailmalle. Ja me ollaan insinöörikansaa ja se on yksi semmoinen aihe, joka niin kuin mun mielestä vaatisi paljon. Et itsekin on mukana jossakin yrityksessä, joka on niin kuin maailman huippua teknologisesti, mutta sen tuotteen vieminen markkinoille, se on todella työlästä ja tuskaista, että sitä osaamista meiltä löytyy huonosti Suomesta. Ja sen alan puitteissa varmaan on paljon niin kuin yrityksiä, että on hienoja startuppeja, mutta niiden yritysten perustajat, jotka siellä on ne tekniset osaajat, jos he näkisivät sen, että siihen tarvittaisiin aika alkuvaiheesta jo mukaan sitten joku, joka ymmärtää sen, miten se tuote viedään markkinoille. Että sitä tuotekehitystä ei tehdä niin kuin loputtomiin saakka ja ei niin kuin nähdä sitä, että tämä itse asiassa tämä tuote voisi olla jo nyt markkinoilla tällaisenään, että sitä voidaan jatkaa sen kehittämistä sitten niillä saavutetuilla tuloksilla siitä tuotteesta. Tämä on yksi semmoinen, mitä konkreettisesti näen tällä hetkellä yhdeksi ongelmaksi. Kiitos Juhani näistä hyvistä ideoista ja vinkkeistä ja kannustuksesta myös yrityksille lähteä tälle samalle tielle. Ja sun tarinaa kun kuuntelee, niin varmasti mielenkiintoinen matka ollut ja sille samalle tielle kannattaa varmasti monen muunkin harkita lähtevänsä. Kiitos sulle oikein paljon mielenkiintoisesta juttutuokiosta ja haastattelusta ja oikein hyvää kevättä ja menestystä kaikkiin bisneksiin. Kiitos oikein paljon. Kiitos myöskin hienoista yhteistyöhetkistä, mitä tässä ollaan saatu Into Seinäjoen kanssa tehdä. Tämä on oikein mukavaa ja antoisaa. Joo, tämä on ollut mielenkiintoinen matka molemmin puolin. Kiitos paljon. Kiitos. Tämä oli Täynnä intoa -keskusteluohjelma. Muista laittaa inspiraatio liikkeelle ja jakaa opit myös muille. Tilaa kanava ja pysy kuulolla. Rakennetaan yhdessä menestyviä yrityksiä.